ajatus na No niin, on Jon Vlogs täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja mä yritin äsken, kun mä olisin noinen perinteinen aamulenkin kävely, mut en mä sen kuvakannut, kun noin mä en sammu. En tiedä miksi, mut en jaksa enää kuvata sinnosta. Joo, niin. Mulla on teille ilmoitettava, että nää kanava tulee muuttumaan ihan täysin. Joo. Nimi tulee vaihtumaan. Banneri tulee vaihtumaan. Mitä tulee vaihtumaan, ettei näy naamaa ollenkaan. Mä kuvan tästä lähtien takakameralla. Et siinä on se päätös, että mä tein. Mitä sitten tehdä? Kun naama kuva ei tule enää jatkossa näemään. Et auttakaa. Mä oon niin häräs. Mitä mä teen, kun naamakuva ei tulla enää emään. Ja banneri, mitä Googlesta ei saa hienoa kuva, niin on enää YouTube-galleriasta se. Ja nimi vaihtuu. Apua, auttakaa. Mitä mä teen? Meillä on sitten varmaan tyylissä katsottava tollasta, missä ei näy naamaa. Et joo. Ihan uskomaton, että se ei muuttu toi kanava. Nämä vlog-kanava siis. Et näin. Apua. Auttakaa. Laittakaa kommenteihin, et mitä mun pitää tehdä. Mun naama ei näy enää jatkossa. Joo. Se on nyt, että tilatkaa kommentoita. Se on moikkaa.